Pojat, ensin mä haluan kiittää hyvin kauniista kappaleista. Mun mielestä oli oikein mukavaa kuunnella. Kyllä se on muutenkin kuin rämyä, mutta tää oli niinku kaunis oikein. Kiitos. No, mutta arvatkaa, mitä sitten tulee. Te saatte jokainen. Tässä on sulle oma ja tässä on sulle oma. Tere Jyrkiläiset, mä nyt luen tän. Heti kun joku kunnon bändi, kuten Amorphis, tulee Jyrki, niin miksi niiden pitää soittaa akustisesti? Miksi ne ei voi soittaa jotain parempia biisejä, saatana? Lukee tässä, mä en sitä sanoin jo. On sekin ihan hyvä, että ne soittaa akustisestikin, mutta kuitenkin. Miltä tää nyt tuntuu? No siinähän se. Niin. Siis eihän tää tila ole mikään niinku elektronisesti järkevä paikka soittaa. Ja muutenkin toi akustinen biisi on aika... Fiilisbiisi aika lähellä meitä. Et ihan sen takia, että ei me yleensä kysellä ihmisiltä kadulla, että mitä soitetaan. Et kyllä se on se, mikä itse tuntuu hyvältä. Kannattaa tulla katsomaan Mähtöosasto live-tilanteeseen keikalle. Niin, sitä riittää siellä. Mm. Te veitte sitä vähän Eurooppaankin. Kertokaa matkasta, minkälaista oli? Mikäs se oli aika stressitön rundi. Silleen, että olosuhteet oli paremmassa puitteissa kuin aikaisemmin tehty. Et siinä ei oikeastaan oma panos jäi siihen, mikä se niinku pitääkin olla, että lavalle ja pois lavalta. Et siinä mielessä ei ollut mitään kommervenkkejä, mitä ehkä aikaisemmin on ollut. Ihmisiä oli ja todennäköisesti alkuvuodesta taas lähdetään tuonne. Rupeeko nyt jo olemaan sellaista, että niinku jengi vähän niinku tuntee teet? Hei Amorphis Suomesta. Tehän kuitenkin olette niin kauan kulunut. Mm. Siis meidät siis kävelee tuolla kaupungilla. Ei, mutta siis keikuilla varsinkin. Että... Joo. Siis kyllä, kyllä. Mm. Mitä, ketä kaikkia teillä oli mukana siellä keikoilla? Mä kuulin Moonspellin mainittavan. No joo, siis meillä oli, se on meidän oma rundi, mikä me tehtiin. Meillä oli yksi ruotsalainen ja britti lämpäri. Ja sitten me yhdistettiin Amsterdamissa toi Moonspell kiertue. Eli meitä oli niinku 6 bändiä, tommonen isompi festari happening, että se oli aika hauska. Mutta niin se taas kun on noimmat bändiä, niin se ei sitten taas oikein järjestelmien puolesta toimi hirveän hyvin. Joo. Niin, eka kerta niinku omalla kiertueella. Tuntuuko se nyt, että niinku teidät tavallaan palkitaan niinku just sen kuuluamisen jälkeen, että hyvä työ palkitaan sille, että on jalansijaa? Kyllä se on ihan totta, että tuolla kun on esimerkiksi Saksassa just, kun siellä on monessa paikassa niin salit melkein täynnä ihmisiä. Mm. Niin kyllä siinä vaiheessa tulee semmoinen hyvä fiilis, kun ne tietää, että ne on tullut katsoa niin sua, että se niin lämmittää ja antaa taas uutta potkua eteenpäin. Et toisaalta, että on tässä nyt niin 6 vuotta tehty sitä työtä, että se on korkea aika, että se jossain näkyy. Sitä just mä ajattelin, kun mä tässä kattelin teitä, että teillähän oli silloin yhdessä vaiheessa hirveän paljon vaihtoa, että ihmiset lähti ja tuli uusia. Tuntuuko nyt teistä siltä, että tää on se Amorphis, jonka kanssa toimii asiat? Joo. Toimin aikaisemmin, mutta toimii eri pohjalta. Mm. Mutta edellinen levy, toi Teos, oli ehkä aika paljon semmoinen hakuammutta levy, että edittiin semmoista tiettyä linjaa. Ja Elegillä sitten... uusien jäsenten myötä, niin se linja on tavallaan niin kuin löytynyt. Että tämä vuosi nyt oikeastaan, mikä me ollaan täällä koko ajan oltu, niin on ollut niin kuin erittäin positiivinen. Eli kun... kaikki on juurtunut omalle paikalleen ja kasvettu yhteen. Joo, ja kemia toimii ihan mielettömän hyvin bändin sisällä. Niin se on niin tämä bändi tässä. Tässä se nyt on. Mitä teillä on keikkoja täällä Suomessa nyt? Tuntuuko se erilaiselta soittaa himossa? Onko se hienompaa? Mulla just sanottiin, että mä oon niin leuhka, niin onko teille ikinä, eihän teille tule sellaista olla, että te olette liian niin suuria mieluummin maailmalla kierrellään? Ei, ja siis Tavastiahan mainostetaan. On Pohjoismaiden paras klubi. Ihan siis kiistämättä. Niin kuin, että miksi ei? Siis se on ihan siis hienompia paikkoja soittaa, mikä vaan voi olla. Ilman muuta mielellään soittaa täällä. Mm. Ja niin ainahan kotiyleisökin on fanaattista. Niin, siinä on muuta eroa kuin välispiikit suomeksi. Niin. Sitten mua pyydettiin kysymään, että koska tulee sitten se seuraava levy? Seuraava levy? Niin. No, mini LP tulee tuosta helmikuun aikaan. Toivottavasti taas helmikuussa ulos. Se on niinku yksi biisi levyltä ja sitten pari coveria ja pari uutta biisiä tuommoinen. Mutta uudesta levystä on aika paha sanoa vielä mitään, että kyllä se vie aikaa. Tuossa on nyt vielä, voisi sanoa, että suurin osa rundeista rundaamatta tämän levyn tiimoilta. Se vie omaa aikaa.
Mutta me informoidaan, missä te käytte soittamassa. Mun mielestä oli loistavaa, että pääsitte käymään. Kiitos paljon. Kiitos paljon.